No niin, kotona ollaan. Ja Haaparannan reissulla tuli käytyä sitten myös Meerin grillillä tuolla Torniossa. Se on vain kilometri rajalta yli, tai niin kuin kilometri tänne ylöspäin. Siitä tullaan Ruotsin puolelta ja Meerin grilliltä tuli sitten nostettua iltapalaksi itselle 2 paikallista kuuluisuutta. No, 2 työkalut. Mukavaa. 2 paikallista kuuluisuutta. Tripla jätti-amerikkalainen juustolla. Ja tuo Sami Hedbergin, tämä on tripla jätti-amerikkalainen juustolla. Tää on vähän tullut läpikuljetuksessa tuo nesteet tuolta, mutta niin tämä on Sami Hedbergin Grillit Huurussa purilainen, joka näyttää tältä. Kun tämä on ollut autossa 3 tuntia, niin kävin vanhemmilla vielä mutkaan morjastamassa sitä, mutta minä yritän niin hyvin tehdä tälle ruumiinavauksen kuin minä vaan pystyn. Eli ideanahan sillä oli Samilla tähän purilaiseen, että saisi mahdollisimman jotain jalapenohommaa. Ja hän halusi, että siinä olisi juustoa ja jalapenoa, mikä minunkin mielestä on tosi bueno kokonaisuus. Voin kertoa, että juustoa on, yritän tätä kameraa käyttää tällä lailla hassusti. Täällä on juustoa tosi paljon. Sitten täällä näyttää olevan pihvi. Ja sillä alla, kyllä, raejuustoa, ei raejuustoa, mutta aurajuustoa. Ja sitten jalapenoa näyttää olevan melko tuhtisti. Ja sitten dressingiä, eli salaatin kastiketta, mutta niin kuin täällä päin sanotaan dressingiksi. Ja sitten siellä on hampurilaisen pohja, eli tämmönen tämä niinku näyttää tällä lailla kylmänä avatulta ja nyt maistan. Koskaan aiemmin en ole maistanut tätä kyseistä tuotetta, että on ensimmäinen kerta kun sen ohjelman jälkeen näin. Tai siis ohjelmasta innostuneena näin sen jakson, missä Sami kävi Torniossa tekemässä tämän burgeri-ideansa sillä grillillä ja ajattelin, että Samilla on kyllä minun maku. Tuoksuu hyvälle. Juurikin niin hyvä kuin kuvittelin. Jalapenot on maukkaita, mutta ei järjettömän tulisia. Molemmat juustot, tässä on edamia tai paikallista Meerin grillin omaa seosta, joka muistaakseni kuvattiin melko yksityiskohtaisesti siinä Grillit Huurussa-sarjan jaksossa, missä näytettiin miten se tehdään tuo triplajuusto. Tripla jätti amerikkalainen juustolla, näinhän se oli. Sen minä olen syönyt muutaman kerran ja on tuhti. Teen siitä seuraavan unboxausvideon. Pihvi on hyvä. Eihän näitä Meerin grillin aterioita voi muuta kuin ylistää. Oikeasti nämä on tehty niin hyvällä maulla kirjaimellisesti. Ehdottomasti kaikki kun Torniossa liikuttaa, niin Meerin grillille.